Nokian rautatieaseman ja linja-autoaseman välittömään läheisyyteen Tokeenkadulle on valmistunut vuonna 2021 laadukkaita avaimen vuokrakoteja. Sijainti on loistava. Nokian palvelut, koulut, päiväkodit ja lukuisat sisäliikuntapaikat löytyvät kävelymatkan päästä. Myös Nokian asemalta pääsee junalla Tampereelle vain 15 minuutissa. Koteja löytyy näppäristä yksiöistä aina isompiin perheasuntoihin. Asunnoissa on harmoniset vaaleat sisäpinnat ja ne on helppo sisustaa oman maun mukaan. Laminaattilattia, sälekkaihtimet, astianpesukone, keraaminen, liesi sekä laatoitettu kylpyhuone lisäävät asuinmukavuutta. Yhtiöllä on 34 sähköpistokkein varustettua autopaikkaa. Kohde ja asunnot ovat savuttomia. Lemmikit ovat tervetulleita avainvuokrakoteihin. Tule viihtymään Tokeenkadulle, jätä hakemus jo tänään. Avainasunnot, avain viihtyisään kotiin.